Have a good day. The official adventures of The Great Master Palvelurakenneuudistuksen tavoitteena on saada kaikki yhdenvertaisten sosiaali- ja terveyspalveluiden piiriin. Hanke vahvistaa nykyisin riittämättömästi toimivia peruspalveluja ja se turvaa riittävät lähipalvelut. Päävastuu sosiaali- ja terveydenhuollosta on perustasolla. Sillä tarkoitetaan vahvoja peruskuntia ja sote-alueita. Niitä tukee alueellinen erityisvastuutaso eli ERVA-alueet. Sähköiset palvelut parantavat palvelujen alueellista saatavuutta. Sähköisesti saadaan palvelutiedot, neuvonta, omahoito, ajanvaraus ja etäkonsultaatio. Liikkuvat palvelut viedään nekin lähelle asiakasta. Pyörien päällä tehdään terveystarkastukset, rokotukset ja laboratoriokokeet. On liikkuvaa hammashoitolaa, sairaanhoitajan tai sosiaalityöntekijän vastaanottoa ja kriisipalvelua. Alueellisesti keskitettyjä palveluja käytetään harvemmin. Niitä ovat esimerkiksi päivystykset, poliklinikat, päiväkirurgia ja perheneuvolat. Kansallisesti keskitetyt palvelut sijoitetaan 5 yliopistolliseen keskukseen. Tällöin puhutaan muun muassa erityistason hoidosta ja kirurgiasta. Uudelle laajalle perustasolle asetetaan riittävät kantokykyvaatimukset. Sellaisia ovat riittävä väestöpohja, osaaminen ja talouden kestävyys.